No niin, ja sitten jatketaan Uutistudion tekniikkaan tai oikeastaan ihan alkuun kameroihin perehtymistä. Paavo, sä istut nyt aikamoisten vempaiden takana. Kerro vähän, mitä siinä pöydässä on. Joo, tässä on meidän robottikameran ohjainyksikkö, eli jos katsoitte sen toisen videon, niin tiedätte mistä puhutaan. Eli tästä pystyy sitten ohjaaja samaan aikaan kun ohjaa lähetystä, niin pystyy myös ohjailemaan kameroita, niitä kahta, jotka on robottikameroita. Sitten meillä on täällä kuvamiksaaja istuu tässä ja hoitaa tämän mikserin kautta kuvien valinnan, eli sen mikä menee lähetykseen ja mikä ei. Ja sitten täällä vielä hiukan oikealle päin kun käännetään sitä kameraa, niin täältä löytyy sitten äänipöytä, josta hoidetaan sitten tietysti luonnollisesti ne äänten miksaaminen lähetykseen. Kuinka monta ihmistä tällä lähetyksen aikana kaikkia istuu? Meitä istuu täällä 6 ihmistä ja sitten tuottajaa ja toimittaja, joka hoitaa sitten prompterin pyöritykset, eli sen laitteen, mistä ankkuri lukee aina uutiset. No kuka täällä lähetyksen aikana sitten on se, joka on äänessä? Huutaako kaikki yhtä aikaa vai jotenkin sovitusti? No, välillä kaikki yhtä aikaa ja sitten yleensä kuitenkin ohjaaja on se, joka puhuu. Eli tässä tapauksessa minä. No siis sitäkin on kysytty chatissa, että mistä ankkurit tietää, milloin se pitää alkaa lukea muuta kuin, että ehkä itse on perillä, niin kuka on se ihminen, joka antaa sitten tätä ohjeistusta ankkurille, milloin pitää jatkaa eteenpäin? Se on ohjaaja eli kuvatuottaja, niin kuin meillä täällä nimitetään. Eli käytännössä kaikki käskyt siitä, kuka puhuu milloinkin ja millä kuvalla mennään ulos, niin antaa ohjaaja aina. Eli tällaista täällä Tarkkaamossa, ja jos tästä aiheesta haluatte tietää jotain lisää, niin ei kun vaan chattiin illalla, niin otetaan taas sitten selvää.